Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Hyödynnä etäyhteysmahdollisuuksia yhdistystoiminnassa verkkoluennolle. Tosi kiva, kun olette siellä etäyhteyksien päässä ja meillä on tänään tosi ajankohtainen asia. Etäyhteydet ja niitä me ollaan varmaan jokainen me täällä Sydänliitossa ja meidän siellä kaikki, ketä olette mukana, niin olette joutunut varmaan vuoden aikana aika paljon harjoittelemaan. Osa enemmän, osa vähemmän. Ja meillä on tosi mielenkiintoinen tänään myös kouluttaja, hyvin pidetty ja mukava tyyppi, mutta en kerro vielä siitä enempää. Ja haluan tässä kohtaa esitellä mun tässä vieressä Antti Haverinen. Kuka sä olet? Hauskaa iltaa. Mä oon Antti Haverinen ja toimin digipäällikkönä täällä Sydänliitossa. Eli teen kaikenlaisia digikehityksiä ja ynnä muita. Ja ollaan tässä todellakin vuoden verran tätä etäyhteysjuttua harjoiteltu. Ja on tehty kaikenlaisia kommelluksia ja muita. Ja nyt esittelen tässä kuka sinä olet, mies maskin takaa. Mies maskin takaa. Hymy on kyllä herkässä, mutta nyt ei valitettavasti näy. Mutta tosiaan mä oon Holmi Markku ja järjestöpäällikkönä järjestöpalveluista vastaan. Ja kaiken näköistä kehitetään yhdessä Antin kanssa ja monien muiden verkostojen kanssa. Et ennen kuin jatketaan tässä kohtaa, niin haluaisin sanoa sen, että meillä on keskustelupalsta siellä, voitte sinne laittaa kysymyksiä tai kommentteja. Me pyritään joko tässä jossain välissä tai sitten lopussa palaamaan niihin. Mutta ilman muuta halutaan myös sitä vuorovaikutusta tässä aikaiseksi. Ja nyt aloitetaan silleen, että paljastetaan tämänkertainen mestari meille täältä. Moikka! Moikka! Moikka kaikki! Moikka, eli kuka sinä olet ja mistä sinä tulet näin? Superammattilainen sinä olet ja meille paljon täällä voit antaa kaikenlaisia hyödyllisiä vinkkejä. No kiitos, kiitos pojat kehuista. On tosiaan Nelli Kamunen Sinokki ja mä tuun tuolta Pyhäjärven sydänyhdistyksen hankkeesta digiloikalla kohtaamisiin. Ja on nyt siis vähän reilu 8 kuukautta ollaan koulutettu järjestöjä kaiken näköisissä digijutuissa ja on tehty monenlaista ja tässä nyt sitten esittelen vähän myös sitä, mitä ollaan tuolla tehty. Aivan loistava. Ja me voitaisiin nyt lähteä, sä olet tämmöinen meidän kouluttaja tänään ja tähän ensimmäiseen kyssäriin. Otetaanpas nämä slaidit täältä auki, noin. Näkyy varmasti kaikille ja mennään tuohon ensimmäiseen kyssäriin. Eli Nelli oikeasti, että mitä tarkoitetaan etäyhteyksillä ja kokoustyökalulla. Mitä se pitää sisällä? No siis nämä etäyhteydethän tarkoittaa ylipäätään kaikkia semmoisia, millä tavoilla voidaan olla yhteyksissä ilman, että tarvitaan sitä fyysistä kontaktia. Eli etäyhteys, näitä välineitä on tosi paljon ja monesti niistä puhutaan, että ne on näitä etäkokoustyökaluja. Ja monet saattaa pelätä, että no mitä ne on, että apua, että kuulostaa vaikea sana ja kuulostaa pelottavalta, mutta etäkokoustyökalu, ne voi olla ihan mitä vaan välineitä. Se voi olla se vaikka se tuttu WhatsApp, mitä monet on käyttänyt, sitä voidaan käyttää etäkokouksiin. Tai se voi olla tämä Teams, mikä on tullut monelle nyt tunnetuksi. Tai se voi olla oikeastaan melkein mikä vaan, että vaihtoehtoja on rajattomasti ja niistä voi sitten valita sen, mikä toimii itselle kaikista parhaiten. Mutta ei tarvitse siis olla vaikea systeemi, mikä etäkokoustyökalu, vaan se voi olla ihan yksinkertainen ja helppo systeemi käyttää. No niin, siinä olikin hyvä määrittelemä näin. Mennäänkö me niin näissä nyt näissä slaideissa eteenpäin? Voidaan mennä jo. No niin. Laitetaan tuosta noin. Nyt, jes. Sä pääset kanssa sieltä eteenpäin. Joo. Jes, loistava. No niin. Joo, Nelli, hei, seuraavaksi mä haluaisin kysyä, että miksi ottaisin käyttöön etäkokoustyökaluja? Tämä oli itsellekin iso kysymys jossain kohdassa. Ja mä haluaisin nyt kysyä sulta, että minkä takia hei Nelli, vastaamme. No siis monet on ollut vähän sitä mieltä, että no miksi meidän pitäisi ja eihän me ole ennenkään tarvittu. Mutta nyt kun tämä tilanne on ollut vähän mikä on ollut, että ei ole pystytty välttämättä näkemään enää kasvotuste, ei ole pystytty pitämään niitä kokouksia ja muuta, niin ollaan alettu ottaa näitä käyttöön. Mutta sitten me on unohdettu ihan täysin se, että nämä olisi ollut oikeasti tosi käteviä jo paljon aiemminkin. Koska monet järjestöt, kun ne järjestää niitä kokouksia, niin se on tosi vaikea saada niitä ihmisiä paikalle. Välimatkat voi olla pitkät.
aina pitäisi miettiä, että mihin me saataisiin ne kaikki ihmiset mahtumaan, varsinkin nyt kun turvavälit pitäisi olla ja on kaiken maailman rajoitukset. Niin ollaan hoksattu, että hei, järjestetään näitä etäkokouksia, niin saa itse asiassa enemmän väkeä paikalle, kun niitä ei tarvitse mihinkään mennä fyysisesti, vaan ne osallistuu sieltä kotoa käsin, niin ne paljon helpommin osallistuu sitten niihin kokouksiin. Ja onkin kuullut monelta, että näihin yhdistysten kokouksiin on osallistunut paljon enemmän väkeä, kun on pystytty käyttämään näitä tämmöisiä etäkokoustyökaluja. Mutta sitten myöskin jokainen meistä on ehkä saanut näistä jotain myös siihen ihan niin kuin omaan elämään. Että esimerkiksi ihan itse olen käyttänyt tämmöistä, että kun kaverit on kaukana, ei ole voitu nähdä pitkää aikaa, niin me sovitaan, että keitetäänpä kuppi kahvia jokainen ja istutaan sitten jonkun tämmöisen etäkokoustyökalun sitten välityksellä ja kahvitellaan. Ei se tarvitse olla mitään vakavaa juttua, vaan se voi olla siis ihan tämmöistä kanssakäymistä niiden hyvien ystävien tai sukulaisten tai muiden kanssa, mitä siitä sitten voi saada. Ja sitten tietysti ei pidä unohtaa niitä koulutuksia. Et aiemmin on monesti mietitty, että no miten mä kerkeäisin kaikkiin noihin hyviin koulutuksiin ja voi kun tuokin on niin kaukana, en voi osallistua. Mutta nyt kun meillä on nämä etäkokoustyökalut, niin me voidaan osallistua ihan mistä päin vaan. Eikä tarvitse miettiä, että no, miten mä pääsen tuonne paikkaan. Niin kuin meillä nyt on esimerkki siitä, että me ollaan ihan eri puolilla Suomea kaikki. Eikä ole mikään ongelma pitää tätä verkkoluentoa tästä aiheesta. Missä muuten sinä tällä hetkellä nyt olet oikeasti? No tällä hetkellä olen täällä omassa kotonne Kiuruvedellä Pohjois-Savossa. Eli aika kaukana Helsingistä. Kyllä, kyllä. Näin kätevää. Mulla tuli tuossa tuollaisia kysymyksiä mieleen. Minkälaisia tämmöisiä tarinoita sä oot kuullut näistä tämmöistä niin kuin onnistumiskokemuksista näissä etäyhteystyökaluissa? Mulla tuli tämmöinen kysymys mieleen. No siis esimerkiksi yksi, mitä on ollut itse kouluttamassa, niin on ollut ihmisiä, jotka on ollut, että no ei empatia, osaisinko käyttää ja en mä varmaan. Ja yhden kerran ollaan saatu sitten houkuteltua paikalle. Ja on katsottu ihan kädestä pitäen, että miten tämä homma toimii. Ja silloin käytettiin Google Meetia. Niin seuraavalla kerralla tämä ihminen osallistuikin ihan omatoimisesti. Ei ollut oikeastaan mitään ongelmia. Yhdellä lyhyellä puhelulla hoidettiin hänet etäyhteyksien päähän ja osallistui koulutukseen. Ihan niin kuin vanha tekijä, vaikka oli vasta toista kertaa liittymässä. Ja siinä vaiheessa monet olisivat voineet ajatella, että no, miten tuon ikäinen pystyy, mutta kyllä kuka tahansa pystyy, kun oikeasti haluaa, niin sen kyllä oppii. Minkä ikäinen hän oli? No en kyllä osaa heittää minkäännäköistä arvausta, semmoista tarkempaa, on huono arvioimaan ikää, mutta varmaan lähempänä 80 kuin 70. Vau, wow. Ei ole siis mikään ikäkysymys tämä ollenkaan näiden etäyhteistyökalujen haltuunotto. Markulla oli tässä, Markku kertoi yhden tarinan meidän niin kuin sydänyhteisöstä. Mistä piiristä se olikaan? Joo, nyt en muista piiriä, mutta oli mielenkiintoinen kanssa. Oli tosi iäkäs, varmaan vanhimpia jäseniä. Ja hän itse asiassa oli ensimmäisenä, kun oli tämmöinen Teams-istunto, niin paikan päällä ja halusi harjoitella sen miten sinne tullaan sisään ja näin poispäin. Ja se oli valtava onnistuminen hänelle. Sen jälkeen hän toimi oikeastaan vähän niin kuin semmoisena Teams-lähettiläänä. Hän soitti kaikki muut aktiivit läpi ja sanoi, että nyt seuraavalla kerralla tulette muutkin sinne mukaan. Eli tässä voi olla myös rohkaisuna toisille, vai mitä Nelli? Kyllä, ehdottomasti. Ja kaikkien kannattaa kokeilla. En ole vielä nähnyt semmoista ihmistä, kuka ei olisi voinut oppia tätä, että uskaltaisin väittää kyllä, että kuka tahansa oppii, kun haluaa sen oppia. Että voi tarvita vähän tukea, mutta aina kannattaa kysyä ja pyytää niitä neuvoja, niin pääsee kyllä varmasti mukaan. Niin, sä puhut varmasti niin kuin isosta kokemuksesta. Avaas vähän sitä, että mitä te siellä Kemijärvellä teitte. Minkälainen se hanke oli niin kuin kokonaisuudessaan? Ihan tämmöisen, että paljon te ihmisiä koulutitte ja ynnä muita asioita. No tarkennukset, oltiin Pyhäjärvellä, mutta sori, minä aina sekoitan. Tarpeeksi lähellä. Mutta siis me käytiin läpi ihan niin kuin siis kaikenlaisia etäkokoustyökaluja. Me käytiin läpi ihan niin kuin Skypeestä aloitettiin ja käytiin läpi Zoomit ja Teamsit ja Google Meetit ja olikohan siinä sitten vielä jotain muutakin, Teamsi tietysti.
käytiin läpi kaikki nämä, mutta ollaan sitten käyty läpi myöskin kaikkia näitä, mitä on ilmaisia palveluita käytettävissä kaiken näköisiin yhdistyksen toimintoihin, että ollaan katsottu jäsenrekisterin ylläpitoa ja sitten vähän näitä pilvipalveluita, että miten ne toimii ja on tehty esitteitä ja on tehty nettisivuja ja vähän kaiken näköistä. No te olette tehneet ja varmasti tässä, tämän session aikana päästään vähän kurkkaamaankin teidän, mitä kaikkea te olette tehneet ja minkälainen aarreaitta se oikeasti on. Ja, Markulla oli jotakin. Joo, ja mitä te meinasin tähän jatkaa vaan, ja mitä te voitte myös sit hyödyntää. Nelli tulee käymään niitä tässä myöhemmin, niitä materiaaleja, videoita, erilaisia ohjeita tähän etäyhteysmahdollisuuksiin tosi monipuolisesti. Mutta ei paljasteta vielä ihan kaikkea. Ei paljasteta vielä. Mites me mennään eteenpäin nyt? No avataanpa vaikka se meidän esitys sieltä ihan joo. Ensin tähän okay. Isolle ruudulle. Yes, näkee kaikki ja sitten mä voin täältä ottaa tämän haltuun ja näyttää sitten täältä seuraavan asian, mikä mulla oli täällä. Elikkä monet varmaan miettii, että miten näitä etäyhteyksiä otetaan käyttöön. Niin en nyt ala sille ihan tarkkaa sanoa, että askel askeleelta, että miten otat nyt tämän käyttöön, mutta annan tämmöisiä yleisiä ohjeita, mitä kannattaisi tehdä ennen kuin aloitetaan näiden etäyhteyksien käyttöönotto. Eli nyt ihan ensimmäisenä niin valitaan se sopiva etäkokoustyökalu. Ja mulla on ollut semmoinen ohje, että valitkaa mielellään sille omalle järjestölle se yksi, mitä opettelette käyttämään, eikä sillä lailla, että käytätte tosi montaa, koska ne sitten tahtoo sekoittaa sitä, jokaisen pää menee vähän sekaisin, kun katsotaan liian montaa vähän samankaltaista asiaa, niin sitten ei olla ihan kartalla, että miten tämä nyt sitten toimi, kun voidaan sekoittaa muihin, mutta valitkaa yksi. Ja miettikää vähän sitä, että mihin tarkoitukseen te haluatte sitä käyttää ja onko sitten taas jotain, mitä tulee sitten sieltä kenties piiriltä tai liitolta, että onko siellä joku käytössä. Niin sekin kannattaa ottaa sitten aina huomioon, mutta valitkaa se teille sopiva. Niissä mun koulutusmateriaalista löytyy myös tähänkin vähän sitten apuja, että miten te valitette sen teille sopivan etäkokoustyökalun. Ja sitten tosiaan, kun te olette valinnut sen etäkokoustyökalun, niin tutustukaa siihen ohjelmaan, miten se toimii. Ja jos se on semmoinen, mikä kannattaisi asentaa, niin asentakaa se sinne teidän omalle koneelle. Ja tietysti, jos on jotain muita, jotka on sitä myöskin käyttämässä, niin asentakaa se yhdessä sitten niille koneille. Jos on tarve, että tarvitte yhdessä sitä tehdä, niin huolehditaan, että kaikki pääsee varmasti mukaan. Ja tämä on nyt ehkä mun mielestä se tärkein pointti näissä, että ennen kuin te pidätte mitään tärkeää kokousta, tärkeää koulutusta tai mitään, niin järjestäkää tämmöinen harjoitustapaaminen. Se ei tarvitse olla mitään vakavaa, ja näitä voi järjestää vaikka kuinka monta, mutta järjestäkää se sillä lailla, että teillä on hyvin aikaa siihen varsinaiseen tapahtumaan tai kokoukseen. Ja kokeilkaa. Järjestäkää semmoinen kokous, missä voitte kokeilla ja semmoinen, missä jokaisella on lupa kokeilla niitä toimintoja ja on lupa erehtyä ja tehdä semmoisia virheitä siellä, mitä ajattelin, että en todellakaan halua tehdä siellä oikeassa kokouksessa. Mutta että kokemuksesta tiedän, että kun on harjoiteltu näitä, että on saatu kokeilla ja kysyä sitten, että no mitäs tästä nappulasta tapahtukaan, niin sitten nämä ihmiset paljon rohkeammin lähtee kokeilemaan kaikkia näitä etäkokoustyökaluja ja osallistuu siihen kokoukseen, kun on saatu vähän harjoitusta etukäteen siihen asiaan. Ja sitten se ehkä se yksi tärkeimpiä pointteja kanssa, niin uskalla kokeilla. Ja varsinkin, jos te teette noita harjoituksia, niin kokeilkaa ihan kaikki mahdolliset läpi. Me ollaan kokeiltu noissa meidän omissa harjoituksissa oikeastaan ihan joka ikinen ominaisuus, ihan sama miten hölmö se on ollut tai on tietty, että ei me tätä tulla käyttää, mutta me on kokeiltu sen läpi, koska sitten tietää, että mitä tässä tapahtuu. Ja siellä on ollut meillä harjoituksessa semmoinen ajatus, että siellä saa tehdä virheitä vaikka kuinka paljon ja se ei maatakaan ja eikä se kyllä niissä oikeissa kokouksissakaan, niin jos siellä nyt vahingossa satut painamaan jotain nappia,
niin ei se nyt ole niin vakava, että sä siellä voi mitään saada rikki. Eli ihan turvallista se on osallistua, vaikka ei ihan varma olisikaan kaikesta. Mutta sitten kun on harjoiteltu, on etäkokoustyökalu valittu, on kokous ehkä tai joku koulutus ja päivämääräkin sovittu, niin useimmissa näissä välineissä se kokous luodaan etukäteen ja sitten se lähetetään se kutsu niille osallistujille ja yleensä se lähetetään sähköpostilla. Ja tämä on hyvä tehdä sille hyvissä ajoin etukäteen, niin kaikki saa sen tiedon siitä kokouksesta. Ja sitten toisaalta, että jos te olette kutsumassa sinne kokoukseen semmoisia, jotka ei ole aiemmin vaikka käyttänyt sitä, niin he sitten pääsee myöskin tutustumaan siihen ohjelmaan tarvittaessa itse vähän ennen sitä kokousta tai koulutusta. Ja netti on pullollaan kaikenlaisia opasvideoita ja materiaaleja, löytyy suomeksikin tosi hyvin. Mutta sitten tämmöinen ihan vinkki tähän väliin, niin kaikki voittoa tavoittelemattomat järjestöt, mitä on iso osa Suomen järjestöistä varmasti, niin voi saada tämmöisiä kaikkia ohjelmia käyttöön ilmaiseksi tai sitten tosi paljon halvemmalla. Eli esimerkiksi Teamsista ja muistakin on olemassa ilmaisia versioita, mutta sitten on aina se maksullinen versio, jossa on vähän enemmän kaikkea. Monesta näistä on olemassa semmoinen versio, minkä sä voit saada käyttöön, jos sulla on tämmöinen voittoa tavoittelematon järjestö, mille sä sen haluaisit saada. Ja se onnistuu tuommoisen sivuston kuin techsoup.fi kautta. Niin voitte mennä sinne sitten tutustumaan. Mutta siellä oli varmaan pojilla oli kommenttia teillä, että miten teillä Sydänliitossa on tämä asia hoidettu. Joo, erittäin hyvä kun nostit Nelli esille. Eli jos kuulut Sydänyhdistykseen tai Sydänpiiriin, eli olet tätä meidän Sydänyhteisöä, niin meillä nämä on jo hoidettu. Eli teillä ja yhdistyksillä on jokaisella käytössä niin sanottu O365 pilviversio lisenssi ihan ilmaisena. Eli te saatte oman Sydänfi-sähköpostitunnuksen ja sen avulla sitten voitte ottaa omassa käyttöön Teamsia ja järjestää näitä kokouksia. Ja nyt jos teillä yhdistyksellä ei ole, puolella meidän yhdistyksestä suurin piirtein ei ole tätä vielä käytössä, niin yhteys omaan piiriin ja sieltä ne sitten neuvoo sitten eteenpäin tekemään tämmöistä vähän niin kuin yhteistilausta meille tänne liittoon. Mutta todellakin niitä, niin saa ja kannattaa olla nyt yhteyksessä ja ottaa käyttöön. Ja voisin tähän lisätä muuten, tämä oli erittäin hyvä tämä lista, ja nyt kaikille, jotka te kuuntelette tätä näin, niin tämä oli Nellillekin uusi ohjelma, tämä Livestorm-webinaariohjelma, jolla me tätä tehtiin, niin mekin järjestettiin harjoitussessio tuossa viiden aikoihin, ja hyvinhän se meni, ja opeteltiin tätä, miten tätä käytetään, ja niin poispäin. Ja ihan samalla tavalla, ja voi että olisitte nähneet vuosi sitten koko Sydänyhteisöä harjoittelemassa Teamsia näin ja kaikkea muita. Me on tehty kaikki virheet, oikeastaan kaikki itsekin, ja ollaan näillä sitten naurettu myös sitten itsekin. Ja kun nämä jotkut ohjelmat myös uudistuu ja päivittyy vähän, niin aina joutuu vähän jotain asioita jopa uusiksi opettelemaan tai vähän kokeilemaan uudestaan. Eli se tässä on hienoa, että aina on niin kuin ikään kuin uuden äärellä myös, mutta onneksi tietyt perusominaisuudet säilyy tietysti ja ei se logiikka sieltä häviä. Et kun olette saaneet onnistumisen kokemuksen ja päässyt sinne vaikka Teamsiin sisään, tai tulitte tänään tänne, niin se on jo yksi askel tavallaan siihen, että ollaan sisässä webinaarissa tai Teamsissa ja vuorovaikutteissa toisten kanssa. Kyllä. Mitäs muuten Nelli, oot mieltä, ihan kysyn sulta mielipiteen, mulla on semmoinen tuntuma, että Teams vuosi sitten oli paljon hankalampi kuin se on nyt tänä hetkenä. Mikä sun kokemus on tästä? No siis ylipäätään ohjelmistokehitystä kun tehdään, niin monesti se tavoite on aina vaan tehdä niistä käyttäjäystävällisempiä. Tuuan toki lisää ominaisuuksia, mutta samalla tehdään niistä myös helpompia käyttää. Ja kyllä se, mitä nyt Teamsia on käyttänyt, niin onhan sinne paljon tullut kaikkea uutta, mutta se on helpompi käyttää. Ja nythän on tuotu itse asiassa semmoinen Teams ihan uusi juttu, on tullut hetki sitten, minkä kanssa on ehkä vähän ihmeteltykin täällä meillä, kun en ollut heti sitä uutista tästä saanut, mutta Teams on tuotu nyt myös perheille ja ystäväporukoille käyttöön.
Eli se ei ole enää puhtaasti vaan yrityksille ja yhteisöille ja tämmöisille, vaan on olemassa myös versio, mikä on vähän semmoinen kevyempi versio, mutta se on tehty sitten tämmöisiin niin kuin perheporukoiden ja kaveriporukoiden käyttöön. Niin kannattaa siihenkin tutustua sitten, jos kiinnostaa. Okei. Mahtava, mahtava, hyvä juttu. Ja mulla tuli heti idea, että jos on pieni kerho, niin sehän voisi olla tommonen. Nimenomaan. Mutta semmoinen kokemus niin kuin on, että nämä niin kuin helpottuu kyllä nämä, että niin kuin ei tarvitse sitä miettiä. Että jos oli kokemuksia viime vuonna, että miten selvisin, nyt se onkin ihan erilainen. Kyllä. Mutta pitäisikö me jatkaa eteenpäin? Kyllä, jatketaan ja katsotaan, mitä mä oon tänne seuraavaksi kirjoitellut. Ei aina itsekään muista ihan kaikkea, mutta katsotaan. Ja hei, ennen kuin aloitat vielä, niin hei, tyypit siellä linjoilla, laittakaa kysymyksiä nyt tänne vaan. Ja jos on jotakin, haluaisitte kysyä vaikka suoraan Nelliltä ihan omalla äänellä ja omalla kuvallakin, näin sekin onnistuu, sekin voidaan järjestää. Voidaan vaikka kokeilla sitä tässä näin. Mutta mene vaan, jatka vaan. Joo, ja siis tosiaan itsekin haluan kyllä kannustaa, että kysykää. Ja niin sanotusti tyhmiä kysymyksiä ei ole, eli ihan vapaasti kysykää, mitä vaan ikinä tuleekaan mieleen tähän aihepiiriin liittyen, niin mielellään kyllä vastataan sitten kaikkiin. Mutta tälle dialle on koonnut tämmöisiä vähän niin kuin vinkkejä, että miten sä onnistut tässä etäkokoukseen tai koulutukseen osallistumisessa. Ja nämäkin on semmoisia aika yleispäteviä, jotka pätee suurimpaan osaan näistä eri työkaluista. Niin ihan tärkeimpänä sanon, että uskalla kokeilla. Se, että se avain siihen onnistumiseen on se, että sä uskallat kokeilla. Etkä niin sanotusti jänistä, kun saat sen kutsun sinne jonnekin webinaariin tai etäkokoukseen, vaan kokeile. Sitten sä tiedät, minkälaista se on, kun oot kokeillut. Ja siis osallistukaa. Se kaikki kyllä osaa sen ja oppii. Niin tekemällä oppii, se pätee tosi hyvin tähän. Mutta sitten tämmöinen vähän enemmän tekninen seikka. Niin kun te käytätte näitä erilaisia ohjelmia, niin nyt on tähän yleistänyt tälleen tosi radikaalisti, mutta kaikista parhaiten tuetut nämä nettiselaimet on se Microsoftin Edge, mikä on nyt tullut uutena, tietokoneessa yleensä valmiina, tai sitten tämä Google Chrome-selain, niin nämä on kaikista parhaiten tuettuja tällä hetkellä. Ja oikeastaan tilanne on se, että en ole vielä törmännyt itse ainoaakaan semmoiseen sovellukseen, mikä ei toimisi näillä selaimilla. Että sitten muut selaimet saattaa olla, että niissä on puutteellisia ominaisuuksia tai sitten se toimii vähän huonosti. Niin jos haluat olla ihan varma siitä, että se toimii, niin käytä näitä selaimia. Voiko kysyä nyt välissä, tuosta puuttuu Firefox, onko siinä joku syy? No kyllä. Mä luin esimerkiksi, että Firefox, niin se toimii vähän huonosti. Esimerkiksi Teamsin se nettiversio voi toimia huonosti Firefoxilla. Okei. Ja samaan on törmännyt, me ollaan käytetty monen kanssa Google Meetia. No se yllätys toimii kaikista parhaiten Googlen omalla selaimella, Google Chromella. Mutta on siis saanut ihan tämmöistä niinku tietoa, on lukenut näistä, että Firefox ei välttämättä ole kaikkialla tuettu selain. Toki isossa osassa on, mutta nämä oli semmoisia, mitä mä tiedän aika pommin varmaksi sanoa, että nämä nyt ainakin toimii. Okei, hyvä vinkki. Ja sitten semmoinen, että jos te olette osallistumassa tabletilla tai puhelimella, niin sillä ei pystykään ihan samalla lailla tekemään, kun tietokoneella voit käyttää ihan vaan sitä linkkiä ja liittyä selaimella. Niin puhelimella ja tabletilla niin täytyy se sovellus asentaa. Ja se on lähes poikkeuksetta näin, ja se helpottaa sen ohjelman toimintaa. Niin ladatkaa se ilmainen sovellus, mikä siihen liittyy, niin hyvissä ajoin siihen teidän laitteelle, niin ei tule sitten sitä ongelmaa, että kokous olisi alkamassa ihan just, ettäkä pääse mukaan. Mutta hyvissä ajoin ladatkaa se sinne. Niin sitten se monesti toimii sillä lailla, että kun sulla on se sovellus siellä puhelimessa tai tabletissa, niin avaat sieltä sähköpostista sen linkin, niin se ehdottaa sulle suoraan, että pitäisi
pitäisi sitten avata se sovellus ja hyväksytte vaan sen, niin pääsette siihen mukaan ihan ongelmitta, ihan samalla tavalla kuin tietokoneellakin. Ja sitten semmoinen, että tutustukaa ennakkoon. Et käyttäkää hyödyksi näitä netin opasmateriaaleja ja katsokaa vaikka vähän se ennakkoon, että no, minkälainen se on. Tai katsokaa vaikka joku video, missä vähän esitellään sitä. Ei tarvitse nyt lukea ihan kaiken maailman oppaita ja opuksia siitä aiheesta ja tietää kaikkia, mutta tutustukaa vähän niin, että tiedätte edes jotain siitä. Niin kuin mä tein itse asiassa, tein ennen tätä meidän harjoitusjuttua, mikä meillä aiemmin tässä oli, niin mä katsoin yhden videon aiheesta, missä näytettiin tätä Livestormia, että miten sitä käytetään. Niin sain vähän perusidean siitä, että mitä nappuloita täällä on ja miten sitten, miten tässä niin kuin toimitaan. Niin sain vähän lisää varmuutta. No nyt se selvisi, sä olit aika hyvin perillä tästä, näin. Ei tarvinnut niinku tuota käyttää paljon aikaa, jos sä tiesit, että aha, tuolla on tuo nappula, näin. Sä joo, kyllä. Olit vähän vaklaamassa siellä, näin. Kyllä, ja suosittelen tekemään, niinku muidenkin tekemään ihan sitä samaa, että se kyllä helpottaa. Täällä on tullut näköjään keskusteluun kommenttia, että Firefox on pätkinyt, mutta Edge on toiminut hyvin. Ja sitten, että Firefoxin tuoreimmat versiot toimii ihan ok. No se on hyvä, jos ne toimii, mutta tosiaan taisin tänäänköhän mä kävin lukemassa ihan Microsoftin sivuilta, niin ne ei ihan aina kyllä suosita tuota Firefoxia, mutta toki he haluaa, että käytetään heidän omia selaimia, niin kuin tuota Edgeä, niin siinä voi olla semmoistakin taustalla, mutta jokainen tietysti valitsee itse sen selaimen, mutta nämä kaksi, mitä tässä on mainittu, niin ne on kokenut itse semmoisiksi, että näillä ainakin toimii ongelmitta. Kyllä. Ja sitten tuossa, mikä tuossa Microsoft Edgessä on just se, että se käyttää sitä samaa pohjaa, sitä Chromium pohjaa siellä. Että se sen takia kyllä. Se on sama kuin tuo Google Chrome. Tässä Livestormin tuota ohjeessa lukee, että käytä niin kuin tuoreinta Firefox tai Chromea näin, että ne tukee sitten Firefoxia. Kyllä. Tämä vaihtelee tosi paljon. Mutta, kyllä. Mutta jos ja itse kysytään, että tuota, mitä käyttää, niin Chromea. Chromea, että kyllä. Ja liitossa käytetään kaikki Chromea. Kyllä. Mutta on välillä tätä sille, että joku tykkää jostakin näin ja joskus on tämmöisiä kenkkujakin juttuja. Kyllä, ja siis itse olen törmännyt siihen, että kun ollaan harjoiteltu jotakin ja joku on toiminut vähän hassusti. Ja sitten yleensä ensimmäinen kysymys, minkä mä esitän, on se, että jos ollaan etänä, että ootko avannut sen sovelluksessa vai selaimessa. Ja sitten jos vastaus on, että selaimessa, niin sitten, että no mikä selain sulla on käytössä. Ja aika monesti sieltä on sitten löytynyt se vastaus siihen, että miksi joku toimii vähän hassusti, niin on ollut se, että se selain on ehkä semmoinen, mitä ei ihan täysin tueta. Mutta sitten jos jatketaan näitä vinkkejä, ja ei enää mennä noihin selaimiin sen syvemmälle, niin tämmöinen yleisohje, että pitäkää ne mikrofonit suljettuna, ellei toisin ole ohjeistettu. Ja monesti se onkin, kun menette johonkin etäkokoukseen tai koulutukseen, niin ne on automaattisesti ne mikrofonit kiinni. Mutta tämä siis sen takia, että vältetään semmoista turhaa älämölöä siellä taustalla, niin laitetaan se mikrofoni päälle silloin, kun sä saat luvan siihen. Eli vaikka pyydät puheenvuoroa ja saat puheenvuoron, niin laita se mikrofoni sitten auki. Mutta heti sen jälkeen, kun oot lopettanut puhumisen, niin laita se mikrofoni kiinni, niin sillä ei tule semmoista ylimääräistä taustahälyä ja ääntä sinne, vaan sitten kuuluu äänet selkeästi ja hyvin, ei ole mitään ongelmaa siinä. Kameroiden kanssa, niin sitä on vähän kahdenlaista ohjeistusta, mutta yleensä se kyllä kokouksen järjestäjä tai koulutuksen järjestäjä kertoo teille, miten hän toivoo teidän käyttäytyvän siellä, että laitetaanko ne kamerat päälle vai pois. Ja monesti sitten, jos tuntuu, että se yhteys on vähän heikko ja vaikka ääni pätkii, niin silloin kannattaa laittaa niitä kameroita pois päältä, niin se helpottaa sitä sitten sen etäkokouksen toimivuutta, kun se vie niin sanotusti vähemmän sitä nettikaistaa, eli se toimii sitten vähän kevyemmin. Kyllä, ja tuota joutuu tekemään aika paljonkin nämä itse asiassa, että kyllä. Otetaan ne kamereja, se on välillä se on sääli, koska kuitenkin se tulee sitten se
edes jonkinnäköinen läsnäolon tuntu siitä, että näkee toisen näin ja se katsoo siihen kameraan. Että... Kyllä, mutta tämäkin toivottavasti tulevaisuudessa helpottuu, kun nettiyhteydet aina vaan paranee ja tekniikka kehittyy, niin ehkä se ei tulevaisuudessa ole niin iso ongelma. Niinpä, niinpä. Mutta sitten vielä täällä tämmöinen neuvo, mikä mulla on, niin uskaltakaa kysyä niitä neuvoja. Mä uskoisin, että kukaan kokouksen tai koulutuksen järjestäjä ei siitä pahastu, jos te laitatte vaikka etukäteen sähköpostia ja kysytte, että hei, en ole aiemmin liittynyt tällä lailla mukaan, niin voisinko saada pari neuvoa tähän tai mitenkä tämä onnistuu, niin yleensä se kyllä sen avun sieltä saatte. Ja itse olen ainakin rohkaissut kaikkia aina kysymään, jos tulee jotakin. Ja monesti on sitten liittänytkin vaikka jo kutsuun ihan ohjeet, paperiset, tai siis semmoisen ohjeen, minkä voi vaikka tulostaa. Että toki sähköisenä lähetetään ne, mutta on ihan konkreettinen kuvallinen ohje, että näin osallistut tähän koulutukseen tai kokoukseen. Mutta siitä huolimatta aina saa kysyä, jos on jotain kysyttävää. Kyllä. Siellä hei tulee mahtavasti kommentteja tuonne keskustelupuolelle. Jatkakaa ihmeessä näin. Mennäänkö me seuraavaan aiheeseen? Tuskin maltan odottaa. Kyllä. Mennään vaan eteenpäin. Ja tosiaan kysymyksiäkin saa laittaa. Kommentit toki on aina kivoja, mutta kysymyksiäkin mielellään otetaan vastaan. Kyllä, ja meillä on niin Markun kanssa sellainen salainen toive vähän, joka on nyt julkinen toive, että me haluttaisiin itse testata sitä, että kutsuttaisiin joku niin sanotusti lavalle teistä niin kuin kysymään suoraan niin kuin omalla äänellä ja vaikka kuvallakin näin, niin voitaisiin kokeilla sitä. Niin olisi aivan mahtavaa, jos joku siellä kirjoittaisi tuohon keskustelukenttään, että hei, mulla olisi kysymys, haluaisin tätä testata, niin voitaisiin kokeilla sitä. Me nimittäin täällä liitossa ei ole tätä käytetty paljon ollenkaan, tätä mahdollisuutta tässä webinaarityökalussa. Joo. Mä haluan yhden nostaa tähän kivan esimerkin, digikerho mahdollisesti kokeilut. Niin tämä digikerho, jos on esimerkiksi yhdistyksenä, niin siellä siihen kokeiluihin on ihan tosi hyvä mahdollisuus ja hyvä tavallaan käytäntö, toimintatapa. Mehän voitaisiin Matilta kysyä nyt, että Matti voisi kertoa, että mitä tuo digikerho, minkälaisia kokeiluita se on mahdollistanut. Voisi olla semmoinen Matti siellä ehkä kysyä. Mutta hei, höpötökset sikseen, Nelli taas irti. Joo. Jatketaan vielä hetki näiden materiaalien kanssa, mutta katsotaan tosiaan sitten, että jos joku rohkenisi sieltä, niin olisihan se aika siistiä, että päästäisiin kokeilemaan. Että itsellekin tämä on ihan uusi tämä Livestormin käyttö, niin olisi aika hieno nähdä, että miten se toimii sitten ihan konkreettisesti, miltä se näyttää. Niin joku nyt voisi sieltä kyllä rohjeta tähän tulla esille sitten. Ja tämä on aika ainutkertainen mahdollisuus teillekin päästä kokeilemaan. Ja nyt se on tosiaan on lupa erehtyä ja kokeilla sillä lailla, että jos te haluatte tulla tähän niin sanotusti lavalle ja kysyä sen kysymyksen, niin nyt on hyvä mahdollisuus siihen. Mutta tosiaan tähän aiheeseen, niin olen listannut tähän, että mistä apuja näiden etäkokoustyökalujen käyttöön ja käyttöönottoon. Niin on tietysti ihan ensimmäisenä mainihen tässä tämän meidän digiloikalla kohtaamisiin hankkeen. Ja meillä on tuommoinen materiaalipankki on tuolla verkossa, mihin on koottu kaikenlaisia juttuja. Mennään kohta tarkastelemaan sitä tarkemmin. Niin sieltä löytyy kaiken näköistä. Mutta sitten on tämmöinen kuin Ylen digitreenit. Ja sieltä löytyy materiaaleja ihan yleisesti kaiken näköisiin niin kuin puhelimen käyttöön, tietokoneen käyttöön, netin käyttöön ja ihan siis kaikkeen mahdolliseen. Niin sitä kannattaa kyllä käydä kans vilkuilemassa, että mitä siellä on. Sitten on tämmöinen, kun Tieke ry:llä oli tämmöinen Impromptu-hanke, joka kans järjesti koulutuksia järjestöille. Eli oli vähän samanlainen kuin tämä mun oma hanke. Ja osallistuinkin muutamaan heidän koulutukseen ihan mielenkiinnosta. Niin tuolta linkistä, kun saatte nämä materiaalit, niin voitte käydä katselemassa, että mitä sen hankkeen aikana tehtiin. Ja myöskin heidän materiaalit. Sen verran tien sanoa, että tämä hanke on nyt päättynyt, että silleen uusia koulutuksia ei ole tulossa. Mutta heilläkin on tosi paljon hienoa materiaalia siellä, mitä voitte hyödyntää.
Sitten on tämmöinen kuin Opetuskeskus Sivis, niin heillä on koulutustallenteita tosi paljon heidän YouTube-kanavallaan. Ja siellä mennään ehkä vähän syvemmällekin joihinkin aiheisiin, niin kannattaa käydä sekin kurkistamassa sitten jossakin vaiheessa, että mitä sieltä sitten löytyy. Mutta nyt tässä vaiheessa mä voisin teille esitellä ihan tuota meidän vaparivaihteen sivua ja tuota digituen sivua, että mitä sieltä oikein löytyykään. Hetkisen päästä. Joo, mun on pakko tässä kohtaa sanoa. Me muutama kuukausi sitten tavattiin Nelli ekaa kertaa Antin kanssa ja oltiin itse asiassa Teams-palaverissa tässä ja kuultiin tästä heidän hankkeesta. Ja me oltiin niin, niin vaikuttuneita siinä, kun katseltiin yhdessä kuvaruutuja, kun hän esitteli. Että tässä on oikeasti semmoinen materiaalipankki, mistä on tosi paljon hyötyä teille yhdistyksillä, meille jokaiselle. On sitten yhdistystoimia tai ihan henkilökohtaisen elämään. Kyllä. Ja se Teams-palaveri oli semmoinen käänteentekevä, että meillä on niin kuin pakko pitää tästä webinaaria. Me halutaan tätä tietoa jakaa, koska ei täältä liitosta tai muusta, niin ei meistä kukaan tiedä näin laajasti kuin mitä sinä Nelli olet tehnyt. Mutta näytäs todellakin kaikkea, mitä työnnyt sisäänsä. Mennään vaan tänne. Tosiaan pakko todeta tuosta Teams-palaverista, että olin ehkä itsekin vähän häkeltynyt siitä, että minkälaista palautetta tästä on saanut, koska itse tietysti aina ajattelee vaatimattomana pohjalaisena, että no, mähän vaan teen mun työtä ja mä vaan oon tämmöistä tehnyt. Ei sitä osaa jotenkin ajatella, että se olisi mitenkään erityistä, mutta palaute on ollut sen mukaista, että ilmeisesti jotain on tehty niin sanotusti oikein. Ja tosiaan osoite oli vaparivaihde.fi kautta digituki, ja nämä on kaikille avoimia materiaaleja täällä. Mutta sen verran on pakko omastakin hankkeesta todeta, että meidän hanke on päättymässä myöskin ikävä kyllä nyt kuun vaihteessa, eli sen jälkeen ei enää sähköposti eikä puhelinyhteys toimi, mutta nämä kaikki materiaalit kyllä säilyy täällä sivuilla. Ihan täällä on ensin kerrottu lyhyesti, että mitä täältä löytyy, niin täältä löytyy tämmöinen digiopas, johon on laitettu kuvallisia ohjeita eri työkalujen käyttöön. Ja löytyy myöskin kaikkien koulutusten tallenteet, mitä on tehnyt, ja sitten kaikenlaisia muitakin ohjevideoita ja materiaaleja. Ja esittelen niitä tuossa kohta vielä tarkemmin, mutta tässä on vielä sitten tämmöinen nappula heti ensimmäisenä, missä lukee tuossa, että Digiloikan YouTube, niin siellä on ihan semmoinen soittolista näistä videoista, eli lista erilaista videoista, mitä mä oon itse käynyt katsomassa läpi ja oon todennut, että hei, tämä on hyödyllinen video ja haluan jakaa tämän tiedon muillekin, niin oon koonnut semmoisia hyödyllisiä videoita siihen listaksi. Ja lähtökohta kaikessa tässä materiaalissa, näissä valituissa videoissa ja kaikessa on se, että kaikki olisi mahdollisimman selkeästi niin kuin selitettyä, helposti ymmärrettävää ja videot on lähes poikkeuksetta kaikki suomeksi. Ihan muutama englanninkielinen video siellä saattaa olla siellä listalla seassa, mutta niihin on sitten joku ihan tosi hyvä syy. Miksi ne on siellä? Mutta lähtökohta näissä materiaaleissa, mitä olen itsekin tuottanut, on se, että kuka tahansa voisi nämä materiaalit avata ja toivon mukaan niiden avulla pystyisi tekemään niitä eri asioita, mitä nyt ikinä haluaakaan tehdä. Niin ei tarvitse siis pelätä, että pitäisi mistään tietää niin sanotusti mitään, kun näitä materiaaleja alkaa tarkastelemaan, vaan voitte lähteä ihan vaikka ihan nollapohjalta. Et sanoisin, että oikeastaan riittää se, että saatte sen tietokoneen auki ja saatte sen selaimen auki, että pääsette tänne sivulle tarkastelemaan niitä materiaaleja. Niin jos niin pitkälle pääsette, niin varmasti pystytte hyödyntämään näitä materiaaleja. Täällä on tosiaan tämmöinen kohta, missä on hankkeen koulutusten tallenteet. Niin aina kun mä oon pitänyt jonkun koulutuksen, niin siitä on tehty video, joka on laitettu myöskin YouTubeen. Tällä hetkellä vielä ne ei ole ne tallenteet sillä lailla, että te löytäisitte niitä siitä hausta. Todennäköisesti muutan tämän vielä tässä ennen kuin hanke loppuu, mutta ne löytyy täältä sivulta kaikki. Eli ne löytyy tämmöisinä niin sanottuina upotuksina. Eli
te voitte tästä painaa, mä voin näyttää kokeeksi, eli painaa tuosta play-nappulasta. Ja sitten te voitte painaa täältä, mistä laajennetaan koko näytölle, niin se tulee semmoisena isona tähän, ei tarvitse tuosta pienestä näytöstä tihrustaa. Mutta voitte jokainen tutustua näihin materiaaleihin sitten ihan itse, niin pääsette katsoa vaikka kaikki nuo materiaalit. Ja sitten kun näissä videoilla käydään läpi, siellä on aina tämmöinen dia-esitys, mikä käydään läpi, ja voi olla jotain muitakin materiaaleja, mitä näytän, niin ne kaikki löytyy tämän painikkeen takaa. Täältä koulutusten materiaalit, niin pääsette tuonne semmoiseen Google Driveen, mistä ne on jaettu ne kaikki materiaalit sillä lailla, että te voitte ne sieltä vaikka ladata itsellenne. Ja ne on tosiaan kaikille silleen vapaasti käytettävissä. Te saatte niitä käyttää, ladata ja muuta, mutta mulla on semmoinen toive aina esittää, että jos te nyt esittelette näitä materiaaleja jollekin toiselle, niin mainitkaa mielellään, että kuka ne on tehnyt ja minkä hankkeen puitteissa. Mutta muuten te voitte vaikka esitellä ja pitää oman koulutuksenne käyttäen näitä materiaaleja, jos se tuntuu teistä hyvältä idealta. Niin se on ihan sallittua kaikille. Täällä tosiaan voisin nyt käydä lyhyesti läpi, että mitä kaikkia täällä on. Ollaan koulutettu. Niin ihan ensimmäisenä aloitettiin tuommoisella teemalla, kun että mitä nyt se on se digitaalinen järjestötoiminta ja miten sitä toimintaa kehitetään näillä eri työkaluilla. Mutta sitten aika pian mentiinkin sitten näihin etäkokoustyökaluihin ja puhuttiin esimerkiksi Skypeen käyttämisestä. Ja meillä aika pitkälti isossa roolissa ollut nämä Googlen työkalut tässä mun hankkeessa, koska nämä on ilmaisia ja olen kokenut, että nämä on aika helppoja käyttää. Niin siksi täällä on aika paljon sitä Googlen palveluista, on myöskin sitten näitä ohjevideoita. Ja täällä onkin ihan Google Driven peruskäytöstä löytyy ohjeita ja erilaisia Google Docs on vähän vastaava kuin on Microsoftilla on Word, eli tekstinkäsittelyohjelma, niin siitä löytyy ohjeita ja kaikkia mahdollista ja on taulukkolaskenta tuo Google Sheets. Onko sulla siellä Teamsista myös? On, kyllä. Se on täällä jossain välissä, missäkään tuossa kohtaa on täällä on Teams-video okay, on tehty. Eli on kyllä käyty läpi kaikki. Teamsissa ei menty silleen ihan hirvittävän syvälle muuta kuin niihin etäkokousten järjestämiseen, koska Teams on niin valtavan laaja systeemi, niin koin, että en pysty yhdessä koulutuksessa siinä 2 tunnin aikana käymään ihan niin paljon läpi, että voisin siitä ihan täysmittaista koulutusta pitää kaikesta mahdollisesta, mutta siellä on ne perusasiat, mistä tulikin mieleen, että tähän väliin huomautan, että näissä on kaikissa päivämäärä, milloin tämä koulutus on pidetty, eli ne ohjeet on tehty sen aikaisen tiedon perusteella. Eli jotain muutoksia on voinut tulla näihin systeemeihin, mutta se on sitten aina semmoinen asia, mihin ei voida vaikuttaa, ei voida muuttaa näitä menneisyydessä pidettyjä koulutuksia, mutta jos joku ei toimi ihan samalla tavalla kuin näissä videoilla näytetään, niin se johtuu todennäköisesti siitä. Ja tosiaan täällä on sitten on Zoomistakin tehty videoita ja sitten on tämmöiset, mitkä on ollut ihan suosittuja, mitä on katsottu paljon, niin on tämmöinen Facebook-videot. Eli näissä ei mennä sen syvemmälle, että miten se Facebook itsessään toimii, mutta näissä on katsottu vaikka, että miten Facebook-sivut tehdään, miten tehdään Facebook-ryhmä ja miten niitä voidaan hyödyntää. Ja nimenomaan järjestötoiminnassa. Kyllä, nimenomaan järjestötoiminnassa. Toki voithan sä tehdä ihan mille tahansa asialle Facebook-sivut, semmoiset niin kuin julkiset sivut, mutta ylipäätään järjestötoiminnassa niin ne on tosi hyvät olla. Sitten on katseltu myöskin tämmöisiä sähköisiä jäsenrekistereitä. Ja siellä on käyty vähän läpi myöskin tätä uutta GDPR-asetusta, eli tätä tietosuoja-asetusta, että mitä niissä pitää ottaa huomioon, kun laitetaan tämmöinen sähköinen jäsenrekisteri. Niin on siitäkin huomioita tehty siellä. Mutta sitten on myöskin tämmöinen Google Sites-koulutus pidetty, missä on käyty läpi, että
miten oikeastaan kuka tahansa voi tehdä ilmaiseksi omat nettisivut mille tahansa asialle halutessaan. Niin siitä löytyy tuosta helpot kotisivut järjestölle koulutuksesta sitten asiaa. Ja sitten ehkä tämmöinen niin kuin poikkeuksellisin tähän koko sisältökokonaisuuteen, niin meillä on myöskin tämmöinen koulutus ollut nyt ihan vasta, oli tämmöinen sisältöä järjestön someen helposti. Eli siellä on jakanut tämmöisiä omia vinkkejä siihen, että mitä siellä sosiaalisessa mediassa voidaan jakaa ja miten niitä päivityksiä kannattaisi sinne tehdä ja semmoisia tärkeimpiä pointteja, että mitä ottaa huomioon milläkin alustalla. Niin sieltä löytyy semmoista asiaa sitten. Mutta on sulla kyllä hurjasti tuota matskua. Siinä oli joku semmoinen, jonkun PDF:n tallensiin ja siinä oli 151 sivua. Olinko se oikein? Joo, kyllä. Se on tämä meidän digiopas, mikä tässä on seuraavana tällä sivulla. Eli kaikkia tätä materiaalia, näitä videoita ja koulutuksia ja muuta täydentämään haluttiin tehdä tämmöinen digiopas, eli tämmöinen kirjallinen opas, missä on kuvitettuna ohjeet, että miten nämä systeemit toimii. Ja siitä tosiaan itse ensin ajattelin, että no, siitä tulee ehkä maksimissaan 80 sivua tai jotain. Ja aloin sitten tätä opasta kirjoittamaan, niin 151 sivua siitä sitten tuli loppujen lopuksi. Mutta se on tosiaan kaikkien ladattavissa. Täällä on tämmöinen nappula, että lataa digiopas. Niin sen pystyy täältä lataa omalle koneelle. Ja ihan vinkkinä, että älkää laittako sitä omaa tulostinta tulostamaan ihan joka ikistä sivua, vaan voitte joko katsella sitä sieltä tietokoneelta, tai jos haluatte jotain tulostaa, niin valitkaa sieltä yksittäisiä sivuja. Niin se on ehkä se kaikista järkevin tapa toimia, että ei ihan kaikkea tarvitse tulostaa. Mutta mikä siinä, jos haluatte tulostaa kaiken, niin antakaa mennä, mutta se ei ole ehkä se ihan nopein ja kätevin tapa käyttää tätä. Kyllä. Täällä muuten kommentoi vaan, Johanna kommentoi, että aivan mahtavaa, kiitos. Ehkä hän viittaa juuri tähän näin, mistä mekin oltiin ihan ymmyrkäisenä 2 kuukautta sitten näin, että minkälaista materiaalia sä oot tehnyt todellakin. Täällä on myös kommentti, että Nelli, kirjoita sivulle ohjeet käyttöoikeuksista ja mitä haluat, että asiasta kerrotaan, kuten esimerkiksi hankkeen nimi ja oma nimesi. Onko joo. No siis täällä on tämä CCBY-lisenssi. Niin tämähän siis tarkoittaa, tämä on siis yleisesti käytetty, eli by attribution, eli se on, että nimeä tekijä. Ja mä oon itse asiassa on niihin käynyt laittamassa nyt, noilla videoilla ei sitä näy, sitä nimeä niissä diaesityksissä näillä videoilla, mutta kävin ne just tänään päivittämässä. Eli jos te tuolta materiaalipankista jotain lataatte, niin siellä kyllä se mun nimi näkyy ja näkyy hankkeen nimi. Eli kunhan ette tee niihin asioihin muutoksia, eli poista sitä nimeä sieltä, niin kaikki on ihan ok. Mutta voin kyllä käydä tänne vielä myöhemmin päivittämässä tarkemmin näitä niin sanottuja käyttöehtoja. Mutta sen tarkempia ei ole tosiaan sääntöjä. Niin, eli turvallisen mielen saa käyttää ja koulutuksessa, että siellä vaan vilahtaa Nellin nimi ja hankkeen nimi, niin se on sitten siitä. Kyllä, se riittää mulle ihan vallan mainiosti. Ja tosiaan täälläkin on sitten tämmöinen huomio, eli kun olin kirjoittanut tämän oppaan, niin siellä mainittiin tämmöinen palvelu kuin Holvi, mikä on verkkokauppapalvelu. Ja tämä on siis ollut itsellä, kun on ollut järjestöissä mukana, niin käytössä useammassakin järjestössä, niin mainihin sen tuolla oppaassa. Mutta sen jälkeen, kun olin tämän oppaan pistänyt ulos, niin sain tiedon, että Holvi ei otakaan enää uusia järjestöasiakkaita. Eli silleen on semmoista niin sanotusti virheellistä tietoa tuossa, mutta laitoin sen huomioksi siksi tuohon ylös maininnan, että siellä puhutaan tästä Holvista, mutta ikävä kyllä tilanne on nyt tämä. Mutta se on tätä, kun tieto muuttuu, asiat muuttuu, niin emme voi aina ihan koko teosta kahlata läpi ja korjata kaikkia sieltä, vaan sitten pitää tehdä tämmöisiä huomioita.
mutta muuten pitäisi olla kaikki ihan niin kuin on mainittukin, niin edelleen toimia. Sitten tämä meidän sivu ei suinkaan vielä ole tässä, vaan vielä kaikki. Täällä on vielä tämmöinen viimeinen osio, mihin on siis koonnut tämmöisiä hyödyllisiä linkkejä. Eli nämä on muiden tekemiä materiaaleja, niin olen vähän kertonut, mitä sieltä sen linkin takaa löytyy. Niin ihmiset uskaltaisi paremmin sitten katsella niitä, mutta täällä on kaiken näköisiä liittyen etäkokoustyökaluihin ja ylipäätään digitaitoihin, niin täällä on tämmöisiä linkkejä, mitä voi sitten käydä katselemassa. Niin halusin koota nämä tänne, että jokainen pääsee näitä tarvittaessa sitten katselemaan. Silmään pistää myös ohjeita WhatsAppin käyttöön. Kyllä. Siellä oli tuolla digitreeneissä, oli Ylellä, oli tosi hyvä artikkeli tästä, niin halusin sen tähän nostaa, koska monella on siinäkin on semmoisia, mihin haluavat joskus varmistusta ja vähän tietoa lisää. Mutta tämmöinen sivu meillä täällä on, ja hyödyntäkää vapaasti niin paljon kuin ikinä vaan haluatte ja jaksatte, niin lukekaa materiaaleja ja tutkikaa. Aivan loistavaa. Tämä on tosi hienoa, ja se, mitä siellä Pyhäjärven sydänyhdistykset olette tehneet ja minkä sun johdolla vienyt tätä eteenpäin. Ja just kaikki niin kuin ne alueen järjestöt, 12 eri järjestöä taisi olla, ja jaat näitä nyt muille myös meille kaikille. Niin tämä on niin kuin mun mielestä hieno juttu ja tätä päivää myös. Ja me niin kuin tietysti sydänyhteisössäkin halutaan sydänliitossa olla, että me jaetaan näitä hyviä käytäntöjä. Sen takia Nellikin on tänään täällä. Hän on aika lyhyessä ajassa kerännyt tämmöiseen materiaalipankin tänne, niin tämä on tosi ainutlaatuinen. Kyllä. Ja laitan tämän sivun jaon täältä laitan kiinni, mutta voidaan laittaa vaikka sinne chattiin tuo osoite vielä. Joo. Niin päästään sinne sitten. Hienostihan sä siellä niin kuin miksailet kanssa. Pannaanko sut vähän isommaksi? Laitetaan. No ihan oma valinta. Kyllä, kyllä. Miten halutaan. Joo. Kyllä. Mites hei, onko tässä kohtaa, tää tulee hienoja kommentoja, vau mikä aarreaitta ja terveisiä Sievistäkin tuli Nellille. Niin. Joo, kyllä. On tosiaan sieltä kotoisin, niin on tuttuja ihmisiä sieltä paikalla. No on faniryhmä täällä mukana. Joo. Hei, mutta täälläpäs on aivan loistava kysymys Arja Kallelta, Teamsista kysymys. Pystyykö tekemään kokouskutsuja ja vetämään kokousta, kun ei ole itsellä käytössä Outlookia, vaan Yahoo-posti? Pystyy kyllä. Ei vaadi mitään erityistä sähköpostia, vaan pystyy kyllä tekemään niitä. Eli siihenkin löytyy itse asiassa ohjeet noista mun materiaaleista, että miten se Teams otetaan käyttöön, mutta ei tosiaan, se ei vaadi mitään tiettyä sähköpostia, vaan onnistuu ihan millä tahansa, että mulla itsellä on täällä Gmail-sähköposti ollut käytössä, millä olen sitten Teamsia käyttänyt, niin onnistuu ihan hyvin. Ja täällä on myös kyssäreitä. Kiitos, saammeko tämän esityksen sähköpostitse? Kun te olette osallistunut tähän, että saatte tämän tallenteen suoraan niin sähköpostiin, ja sitten tämä tulee niin kaikki Sydänliiton verkkoluennot, meillä on huippukamaa myös, niin sydänfi/verkkoluennot. Semmoisesta osoitteesta löytyy tämäkin sitten tämän viikon aikana näin. Mutta kyllä täällä paljon. Mutta hei, siis nyt edelleenkin se, että se testi. Kuka lähtisi kokeilemaan sitä testiä tulla lavalle? Nyt pääsee Nellin kanssa lavalle niin, ja meidän veljestä. Meidän pääsee lavalle näin. Olisiko joku siellä? Hei. Hei vaan. Terve. Hei Matti, mahtavaa. Miten se sujuu? Ihan mukavasti ja se sujuu nyt. Välillä tuossa luennon aikana se ei sujunut. Okei. Mutta nyt se meni tosi jouheasti eteenpäin. Tuli kysymys siitä digikerho-hommasta, että miten se on niin kuin toiminut. Niin lyhyesti jos kerron, niin digikerhoa on aloitettu yhdistyksen hallituksen puitteissa jo yli 5 vuotta sitten. Välillä meillä oli kirjeopisto, jossa lähetin nimenomaan näiden työvälineohjelmien käyttöön liittyviä vihjeitä osa kuvallisena.
niistä vihjeistä. Ja vuoden 2019 alussa aloitettiin sitten, meillä oli ihan konkreettisesti tätä digikerhoa tietyssä paikassa. Ja kun viime keväänä vuosi sitten tämä koronatilanne sekoitti kaiken, niin aloitimme myös digikerhon tuolla etäkäytön avulla. Ja tällä tavalla on niin kuin vähitellen siirrytty eteenpäin. Ongelmana on ollut nimenomaan se, että on vaikea opastaa ohjelmien asentamista, kun samanaikaisesti ei vielä tämä asennettavan tai se asentaja pysty olemaan mukana näiden etäohjelmien käytössä. Mitäs Nelli tuohon sanoisit ohjeita tuohon näin? No siis tämä on ollut meilläkin monesti haaste, koska on tosi monen tasoista tietokoneen käyttäjä, puhelimen käyttäjä, tabletin käyttäjää, niin me ollaan ehkä enemmän lähdetty sillä linjalla liikkeelle, että vältetään tämä ongelma. Eli käytetään semmoisia systeemejä, mitkä ei vaadi mitään asennusta. Niin sillä ollaan sitten vähän niin kuin kierretty. Tiedostetaan kyllä, että tämmöinen ongelma ja haaste meillä on. Mutta ollaan sitten käytetty jotain semmoista, mikä ei sitä asennusta vaadi. Niin se on ollut se meidän lääke niin sanotusti tähän asiaan. Joo, mutta miten Matti, meillä alkaa tuossa, meillä on 4 minuuttia aikaa. Olisin kysynyt vielä lyhyesti, siis ääni toimii tosi hyvin ja se meni ihan niin sanotusti heittämällä tämä äskeinen yhteys. No. Kyllä, se kuvakin pitäisi toimia siellä, että näyttää vanha ukko olevan kuvassa. Katsopas, voidaan pannapas oikein valokeilaan täältä, nostetaan nämä. No niin. Olen näköjään ihan lentoon lähdössä ainakin tukan puolesta. No niin. Tämä on nyt sitten tämän koronan aiheuttama tukka, että ehkä se on toisen näköinen on muuna aikana. Kyllä, se on aivan mahtava juttu. Katsotaan vielä. Hei, kiitoksia Matti. Sinulle oliko tällä vielä muita kysymyksiä? Kovasti kiittelevisiä on. Joo, ja mä kävin laittamassa nyt sen linkin tuonne keskustelun puolelle, mistä löytyy ne materiaalit, niin pääsette vaikka siitä sitten löydätte ainakin oikealle sivulle. Kyllä. Ja todellakin kyllä on aarre aittoja näin. Sen olisin kysynyt vielä sulta näin. Susta niin kuin heijastuu semmoinen myönteisyys ja positiivisuus. Mistä sä ammennat sen tämmöisen niin kuin kannustavuuden ja rohkaisun? Se tulee niin kuin monessa kohdassa sulta niin kuin lävitse ihan sanona, että uskaltakaa kokeilla. Mikä on sun salaisuus tässä? No siis ehkä se on se, että on konkreettisesti huomannut sen, että kyllä ne ihmiset oikeasti sen oppii, ja on se itsellekin aina aikamoinen niin kuin semmoinen voiton riemun kokemus, kun semmoinen ihminen, joka vaikka on vähän arastellut niitä asioita, niin se oppiikin ja osaa tehdä niitä asioita, ja kun niistä ihmisistä paistaa se iloisuus, kun he on oppinut jotain uutta, ja vaikka yksikin sanoi mulle, että on saanut ihan niin kuin uudenlaisia tapoja toimia, ja on sitten niin kuin siitä huomaa sen, että se on oikeasti ylpeä siitä, että se on oppinut jotain uutta, niin totta kai se tuntuu sitten itsestä hienolta ja haluaa toki, että muutkin saisi niitä kokemuksia. Niin sitten haluaa kannustaa siihen, että oikeasti kokeilkaa, että tekin saatte näitä hienoja kokemuksia. Aivan mahtavaa. Meillä on minuutti aikaa. Olisiko tässä kuulemme vielä, jäikö meillä kesken tämä? Meillä on muutama asia tässä vielä, mutta ennen kuin me Nelliä kiitetään ja teitä kaikkia osallistujia, niin käydään ihan tuosta vielä, otetaan vielä pari diaa tänne esiin. Meillä on tosiaan Sydänliiton verkkoluennot, niin ne on kaikilla avoimia ja te voitte mennä katsoa sydän.fi kautta verkkoluennot ja menette sinne, niin kuin tämäkin esimerkiksi oli siellä tämä verkkoluento esillä, niin siellä on monennäköisiä muita ja on tallenteita. Eli ilmoittautukaa mukaan. Meillä on muun muassa nyt torstaina heti seuraava. Torstaina menen ylilääkäri Anna-Mari Hekkala pitää Joo. aiheesta, olikohan se sydäninfarkti tai joku tämmöinen. En muista Joo. ihan tarkalleen. Kyllä.
Mutta hei, nyt tässä kohtaa, niin oikeastaan lopussa, niin me halutaan kiittää tosi paljon Nelliä. Tämä oli todella innostava ja mielenkiintoinen verkkoluento. Ja ainakin jotenkin, kun tässä päästiin tähän loppuhuipentumaan, päästiin näihin materiaaleihin ja kaikkiin, mitä täällä on kommentteja. Ja testaamaan päästiin myös. Ja kiitos Matille, kun tulit tänne Stakelle. Mutta kiitos hei kaikille osallistujille myös. Tämä oli upea. Meitä oli lähes 50 paikalla. Kyllä. Ja me toivotaan, että levitätte tätä tietoa. Ja Nelli varmasti toivoo samaa asiaa, että levitetään tätä tärkeää tietoa, että jokaisella olisi niitä työvälineitä, ohjeita, neuvoja, mitä esimerkiksi tuolta Vapari-sivuilta löytyy. Kyllä, kyllä. Ja sitten se vielä, että jos teillä on kuulijoita niin kuin sydänyhdistyksestä ja teillä ei ole O365-tunnusta, niin ei muuta kuin sähköpostia ja puhelinsoittoa omaan piiriin ja sitä kautta se lähtee sitten purkautumaan. Mä laskeskelin tässä koko ajan, että meillä on ollut semmoinen yli 44 täällä intensiivisesti kuunnellut. Kukaan ei ole lähtenyt täältä pois vielä. Meidän pakko kohta katkaista linjat pois ja lähteä tekemään muutakin juttua, mutta aivan loistavaa. Nelli, hei, mä haluaisin kysästä sulta nyt viimeiset sanat tähän loppuun, että sano vaikka, tai mikä sulla tulee mieleen, miten sä haluat rohkaista vielä tässä lopuun ja kannustaa, kun sulla se lahja on, niin meitä kaikkia. No ehkä mä haluaisin heittää teille semmoisen haasteen, että kokeilkaa jotain yhtä uutta digityökalua tai etäkokoustyökalua tai ihan mitä ikinä keksittekään, niin kokeilkaa jotain yhtä uutta nyt tämän loppuviikon aikana. Opetelkaa jotain uutta, menkää vähän pois sieltä omalta ehkä mukavuusalueeltanne, niin se saatte hienoja kokemuksia siitä, kun osaattekin tehdä jotain tosi siistiä, mitä ette olisikaan ehkä osannut arvata vielä alkuviikosta aiemmin, että osaisitte tehdä. Opetelkaa jotain uutta ja kokeilkaa. Eiköhän ei anneta tähän lopuksi niin Nellille kyllä, ja teille kyllä. Kaikille niin pienet etä-uploadit. Kiitos kyllä. Kaikille ja mukavaa hei viikon jatkoa. Ja pysykää terveenä. Pysykää terveenä. No niin, moikka. Moi. Kiitos, moikka. Moikka Nelli, moi. Moikka.